Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Kurvaa Karlaan. Karla huoltaa ammattitaidolla ja asiakasystävällisesti kaikki autot. Lisäksi kerrytät bonusta kaikista huollon palveluista ja varaosaostoista. Hankin nyt Goodyear tai Sava-renkaat Lonsin kumista. Saat 12 kuukautta kulutonta ja korotonta maksuaikaa Resurssbank-rahoituksella. Goodyear-renkaista 100% feel good -takuu. Jos et ole tyytyväinen, saat tilalle uuden tuotteen tai rahasi takaisin. Tule Lonsin kumiin. Minun kotikaupungillani on työtä ja toimeentuloa. Kovasti kulttuuria. Persoonallisia yrityksiä. Menestyvää lätkäjoukkue. Lauantai-ilta vietettiin Kivikylän areenalla tammikuun tasauksen merkeissä, kun perjantain ensimmäisen tasauksen nimensä vienyt Jyväskylän JYP saapui Raumalle. JYPin valitseminen tasausvastustajaksi osoittautui raumalaisen virheeksi, sillä JYP vei nimensä myös lauantaisen ottelun maaleen 2-5. Isäntäjoukkojen 1-3 kavennuksen toisen erän alkuun viimeisteli komealla laukauksella B-pisteiden välistä Joni Nikko, Steven Zaleskin ja Harri Tikkasen syötöstä. Vierailijat karkasivat ottelun puolivälissä kuitenkin jo 1-5 karkumatkalle, eikä Aaron Canyonin kolmannen erän alkuun maalin edustalta sutima 2-5 kavennus siivittänyt lukkoa enää taka-ajoon. JYPin tehomiehiä olivat tehot 1+1 viimeistelleet Jani Tuuppurainen ja Markus Nenonen. Rajan Zapolskille kirjattiin ensimmäisessä erässä 11 torjuntaa ja Zapolskin toisen erän alkuun korvanut Simon Nilsen kirjoitti kahdessa viimeisessä erässä yhteensä 14 torjuntaa. JYP vahti Sami Rajaniemi venyi ottelussa kiekon tielle 22 kertaa. Juhani Jasu, tänään ei ihan toivottu lopputulosta matsista. No joo, ei tosiaankaan. Se oli aika äkki, tuli lunta tupaa, että JYPi käytti murhaavan tehokkaasti paikkansa ja me ei pystytty vastaamaan siihen. No kokonaisuuteen tämä tammikuun tasaus viikonloppu, niin ei siitäkään paljon positiivista sanottavaa jäänyt. No se on just näin, että ei oltu kyllä pisteissä kiinni sillä lailla, mitä pitäisi olla ja ei ollut pelikä sen näköistä, mihin me pystytään. No, mitä sä ajattelet itse tästä? Mä ihan sanat sekaisin, kun puhelin rupesi saamaan taas, kun sä otan uudestaan. No, miten sä omaa pelaamista kevään ja syksyn aikana sanoisit? No, on ollut vaikeeta, että ei ole ollut sillä tasolla, mitä tiedän, että pystyin ja mitä totta kai haluaisin. Että on paljon parannettavaa, mutta uskon kyllä, että pystyn sit nousemaan omalla tasolle vielä tässä kevään aikana. No, JYPi tulee vastaan viikon päästä taas uudestaan. Miten tämmöiset, jääkö tästä joku peikko selkä vai saadaanko tämän nollattu jotenkin? No toivotaan, että ei jää. En mä usko, että tässä on kuitenkin niin paljon pelejä sarjassa, että ei sillä yksittäiset pelit ei jää varmaan kaivelee. Kyllä mä uskon, että tästä ihan normaali päivärytmi päästä takaisin. Pystytään haastamaan seuraavan kerran, kun kohdataan. Lukon peli on kehittynyt nyt syksyä ja nyt kevään mittaan, niin koko ajan menty parempaan suuntaan. Tämmöisiä notkahduksista vaan välillä tulee. No joo, kyllä. Tuossa viime tai alkuviikosta, kun Jokereita vastaan pelattiin, niin oli sitten taas vastaavasti yksi
koko kauden parhaista peleistä meiltä, että tota, se on tota, jännä juttu, miten tota, joskus tulee tämmöisiä huonoja pelejä sinne joukkoon, mutta tota, eiköhän tästä nousta. Kiitti ja tsemppii pluspeli. Kiitos. Jani Tuppurainen, tänään aikamoista vyörytystä tuonne Lukkomaalille. Millaiset fiilikset matsista jäi? No hyvä fiilis tietenkin, että 3 pistettä lämmittää ja saatiin maaleakin tehtyä ihan reippaasti tuossa. Että jatkettiin sitä, mihin eilen jäätiin ja mun mielestä pelattiin kyllä hyvää peliä. Jos kokonaisuuteen katsoi näitä pari matsia, niin missä osa-alueella te Luko veitte? No varmaan semmoinen tiivis viisikkopeli oli näissä kahdessa pelissä ase ja luotettiin siihen omaan systeemiin, kun täydet 60 minuuttia, niin mä uskon, että sitä kautta se voitto tuli. Jyppi porskuttaa aika hyvillä sijoilla sarjataulukossa tällä hetkellä. Mikä teidän kevään salaisuus on? No ei mitään. Tässä nyt on syksy työstetty tuota pelisysteemiä ja koko ajan mennään parempaan suuntaan. Että meillä on tavoitteet keväällä ja koitetaan tässä runkosarjassa olla 4 joukossa ja playoffit ostetaan ihan eri maailma. No itse olet kanssa päässyt tuon maajoukkueeseen pyörimään. Mitä sanottavaa maajoukkuepeleistä? No ei mitään. Maajoukkuepelit on aina hienoja, kun leijonapaida saa lyö päälle, niin kyllähän niitä mukavaa on pelata. Kiitti ja tsemppi seuraavaan matseihin. Kiitoksia. Tammikuun tasaus takana, aika karmeeta. No joo, kyllä nämä 2 päivää oli Lukolta aika heikko esitys. Että tota, jos Duffa sanoo tota joulukuussa, että Jyppi sopii meille, niin nyt voidaan katsoa 2 päivän jälkeen, että sopiiko se vai ei. Et mun mielestä ei. Mikä näissä meni nyt läskiksi näissä 2 päivässä? No Jyppi oli melko fyysinen molemmissa päivissä, että eilisestä ei otettu opiksi mun mielestä, että tänään jatkette siitä, mihin eilen jäättiin, että Jyppi liikkeellä sai Lukon pelattu ulos ja tota, fyysisyydellä, että kyllä Lukko oli aika aneminen nämä 2 päivää. No mikä sun mielestä oli peli ensimmäinen käännekohta? No kyllä se on tämä fyysisyys justi ja aktiivinen pelitapa Jypillä, että et tota, Jyppi tuli ylhäältä tota kiinni ja Lukon peliavaus kärsi siitä ja sitten ajettiin päätyy asti äijät. Et tota, Jyppi on aina ollut fyysinen ja tulee ilmeisesti aina olemaan ja pelaamaan tämmöistä ilkeätä jääkiekkoa, mutta tota, ei se silti. Tämä on tulosurheilu ja jos se auttaa voittoon, niin se on just näin. No entäs pelin toinen käännekohta? No kyllä mä sitten nostan tota noin, tässä kohtaa niin tämä asennepuolen, että ilmeisesti Jyväskylässä otettiin näistä Duffa-sanoista jollain tapaa sitten, haluttiin näyttää, että sopii meille, niin haluttiin näyttää, että otetaan voitot kotiin. Ja tosiaan, mitä mä sanoin, niin eilisesti Jyppi jatko paremmin kuin Lukko. Tänä varsinkin niin Jyppi oli todella hyvä. No pelin 3. käännekohta. No sitten niinkin pitkälle, kun mennään 3. eräs, niin tota, Lukolle tarjottiin mahdollisuus tulla peliin puolesvälissä vielä, että tarjottiin ylivoimaa. Ei käytetty sitä, niin kyllä se on se viimeinen niitti siinä kohtaa. Ei se kaukana ollut toisessakaan erässä tosiaan tulla siihen peliin, että pomppu sisään toiseen päähän vastahyökkäyksellä taululle 4-1. Mutta nämä on pieniä juttuja, mutta ratkaisi tänään. Puhuit tuosta asenteesta. Mikkola sanoi erätaukohaastattelussa, että Kopissa ensimmäisellä erätaululla käytiin keskustelua meidän pelistä, mitä tämä kertoo, tuollaisen kaveri sanoisi? No en mä tiedä, mitä siellä on keskusteltu, mutta ei se toiseen erä ainakaan vielä mun mielestä. Että ehkä 3. erä, jos Lukolta sanotaan, niin tänään hyvä erä oli. Mutta tietysti sekin 3. erä sitten taas Jypillä selkeä johto, niin se on helppo lähteä siihen pelaamaan. Mutta kyllä se varmaan, mä uskon, että siellä on keskusteltu paljon asenteesta molemmilla tauoilla ja paljon pelaamisesta ja tällainen, mutta toi ei tänään ainakaan peliaikana muuttunut ja sitä on vaikea lähdön jälkeen enää muuttaa lopullisesti, kun peli kääntyy näin selkeästi vastustajalle. No, Zabolski on totuttu näkemään nyt jo varmana hyvän veskarina. Mitäs, oliko sun mielestä oikea ratkaisu ottaa ekairan jälkeen vaihto? Mä en missään nimessä maalivahteen syytä kumpaakaan Zabolski enkä Nilssenia, että ei ollut maalivahtien päivä tänään kummassakaan, pääsee Rajaniemikä hyvin, mutta en missään nimessä sano, että maalivahteen kaartti tänään. Kyllä ne kentältä tuli ne virheet tota, että Lukolla oli kaameita virhe ekas eräs 3-0, niin oliko Zalewski, kun syötti alimpana miehenä suoraan Jypin lapaan. Ja ei maalivahteen kaartta tänään. No, ei ole ensimmäinen kerta
kun Nummelin pelaa laiturina, millaiset pointsit, näkyykö se Lukon pelissä jotenkin tänään? No, ei se sitä pelaamista sen enempää muuttanut suuntaan eikä toiseen. Totta kai Petu antaa oman mahdollisuuden siihen hyökkäyspelaamiseen omalla aktiivisella tavalla pelata sitä. Pelaahan se pakkinakin paljon, niin välillä ylimpänä hyökkääjänä, mutta ei se niinku, totta kai muutoksia täytyy tulla ja mä en tiedä minkä tähden, että oliko Koivisto sit vakavamminkin loukkaantunut vai mitä, mutta jotain siihen tarvitaan aina tämmöistä herätyksestä tähden. Ensi viikolla plussi ja uudesta taas Jyppi. Mimmonen peikko tästä jäi Lukon selkä? No toivottavasti tästä mennään yli, että ei nämä helppoja pelejä ole ensi viikon ohjelmaakaan, että ei missään nimessä Espoossakaan helppoa tule olemaan, mutta toivottavasti ensi perjantaina nähdään taistelevampi, rohkeampi ja aktiivisempi Lukkokin, että ei tämmöisellä pelitavalla ei ainakaan mennä pitkälle. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Mennäänkö sulla vielä kauan? Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Keittiöt. Tommosia tarttis. Hetki pieni. Homma hoidettu. Joo, tosi mukava paikka. Porukka oli mukava ja avuliasta. Juhuu, sain. Itse asiassa mä löysin itsellenikin hieman kaiken näköistä. Arjen askareissa, kuten kaikenlaisessa henkilökohtaisessa ja sosiaalisessa kanssakäymisessä. Avustamme kotisairaanhoidon palveluissa, aina lääkkeiden jaosta ja seurannasta lääkepistoksiin. Suoritamme normaalit viikko- ja suursiivoukset sekä erilaiset kausisiivoukset. Meiltä voit tilata hoitotyön ammattilaisen sijaistamaan sairaana, lomalla tai vapaapäivällä olevaa hoitajaa tunniksi, päiväksi tai useammaksi päiväksi tarpeen mukaan. Ammattitaitoista kotipalvelua Rauman seudulla, Kantrai Oy. Työllä on kasvot. Narvi-autosta raskaan kaluston, henkilöautojen ja moottoripyörien hinaukset, kolariarviointi ja vauriokuvaukset yli 20 vuoden kokemuksella. Päivystämme 24 tuntia vuorokaudessa ja varastoimme ajoneuvot aidatulla alueella. Kun liikenteessä sattuu vahinko, hinausliike ja kolarikorjaamo, Narvi-auto palvelee hyvässä yhteistyössä vakuutusyhtiöiden kanssa. Amarillo tarjoaa aitoa Tex-Mex-ruokaa mausteiseen makuun. Suosittujen fajitasten ja burgerien lisäksi isoon nälkään kunnon pihveä ja sampler-annoksia.
siis pelin jälkeen amarillon. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Rauman lämpökartano Oy on raumalainen perheyritys. Kokemuksemme 25 vuoden ajalta antaa takuun onnistuneista kotisi lämmitysratkaisuista tai uuden ilmeen luomisesta kylpyhuoneeseen. Urakointikohteitamme ovat kaikki alaan liittyvät rakennus- ja korjaustyöt aina omakotitaloista suuriin laitoksiin. Rauman lämpökartana Oy. No niin, veikkauskierrokset pelattu. Jypille toinen voitto näistä keskinäistä otteluista. Jypin päävalmentaja Marko Virtanen, onnittelut voitosta ja kommentit, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, päästiin jatkaa siitä, mihin eilen jäätiin. Saatiin hyvä ensimmäinen erä onnistumisia ja kyllähän se helpottaa tietenkin. Raskaita aikoja mennään, niin tuo semmoista itseluottamusta omaan tekemiseen. Ja sitten on jonkun verran pelissä nuo jäähyt sotkeet, että ne on myrkkyä sitten, että kaksi ylivoiman maalia Lukko, mitkä teki, ja sitten toi viimeisen erän myllytys, niin kyllähän siinä meillä vähän niin kuin tarjottiin sitä peliin mukaan tulo, olkoon ne jäähyt sitten tullut millä tavalla tahansa siinä, mutta siinä asiassa meidän pitää olla huolellisempia. Tyytyväinen tuohon joukkueen tekemiseen ja esitykseen. Eihän tässä muuta kuin taas jatketaan eteenpäin. Kiitos. Kiitos kotijoukkueen päävalmentaja Risto Duffa, kommentit, ole hyvä. No joo, kyllä niin jonkunnäköinen karma oli kyllä tässä tänään. Eilisen pelin jälkeen niin tietenkin siinä on oma niin kuin energiatason nostaminen niin kuin pyrkimyksenä, se on tärkeä asia ja Jypin murhaava viimeistely käytännössä sitten latisti sen. Me oltaisiin just tarvittu toisenlaisia tekoja siellä. Mieluummin maaleja vähän niin kuin toiseen suuntaan, mutta kyllä Jyppi. Kaksi ensimmäistä paikkaa, peli oli 2-0. Ja sitten se pyörä lähti pyöriin siinä eka erässä väärään suuntaan. No, erätauolla keskusteltiin siitä, että peli on 3-0 ja koitetaan kasata vielä. Lähdettiin vähän niin kuin 0-0 ajatuksesta, että koska on vanha totuus, että jos on vaikeaa, niin ei ole kovin helppoa, niin se toteutui tänään. Ja ihan hyvin lähdettiinkin toiseen erään, mutta sitten taas yliyrittämisen tai jonkun muusta johtuen, se puolustuspeli niin kuin hajosi ihan täysin. Hyvin kuvaava oli viides maali, että oliko se 4-1 vastaan. Ensin yrittää hyökätä toiseen suuntaan täyttä ja menetään kiekkoja. Että ei sitä nyt ihan ilman ajatusta kuitenkaan pelkällä yrittämälläkään, niin tämä homma ei onnistu. No kuitenkin yritettiin sitten mun mielestä loppuun asti tuolla kalustolla, mikä on, että kyllähän se nyt 10 hyökkääjää siellä enää on niin kuin pystyssä, että kyllä tässä aika eiliseen peliin lähdettiin käytännössä sillä, ettei ollut yhtään ylimääräistä pelaajaa ja nyt nekin
vielä putosi sitä monta pelaajaa, että kyllä tässä aika kriittinen massa on käsissä. Mutta ei se mitään. Opiksi ja ojennukseksi. Enitähän tässä harmittaa se, että oli oma valinta. Kiitos. Ja sitten kysymyksiä. Sasu Eronen, Rauman Lukon tapahtuma- ja myyntipäällikkö. Me ollaan täällä Kivikylän areenalla Kukko Grillet Baarissa. Kerro vähän, minkälaisessa käytössä Kukko Grillet Baar on ottelutapahtuman aikana. Joo, eli tämä poikkeaa siitä muusta hallista siinä mielessä tämä Kukko Grillet Baari, että tämä aukeaa puoli tuntia aikaisemmin muuta hallia, eli tänne pääsee jo hyvissä ajoin fiilistelemään peliä ja kerääntymään vaikka sitten porukalla ennen pelin alkua. Sitten meillä on pelin jälkeen täällä on pelaajahaastatteluja, sitten valmentajahaastattelut näytetään tuolta screeneiltä ja sen lisäksi sitten viikonloppupeleissä meillä on myös pelin parhaan pelaajan pelipaita huutokauppa. Ja näyttäjä on sen verran, että pelin aikana ilmeisesti voi ottaa mukin kylmää ja katsella peliä myös täältä. Joo, sekin onnistuu, eli näyttää löytyy sen verran, että joka paikasta pelin näkee ja myös sen kylmän mukin lisäksi voi tulla ruokailemaan, että voi tehdä pöytävarauksia esimerkiksi ennen peliä jotain tai sitten ottaa tuosta vähän hampurilaista ja tämmöistä pikkusuolasta pelin aikana. No mites pelien ulkopuolella, vierasottelut, maaottelut, onko jonkinnäköistä aukioloaikaa suunniteltu? No sanotaan, että mahdollisuuksien mukaan pyritään näyttämään näitä maaotteluita, olympialaisia, tämän tyylisiä tapahtumia, niin toi katsotaan niitä sitten taas, kun ollaan vähän lähempänä, mutta uskoisin, että tullaan nekin taas näyttämään.
Name, number and position. Simon Nielsen, number one goalkeeper. What are your family circumstances? I have my mom and dad, sister and brother who plays hockey too. Do you already have another profession for the future when you someday will end your hockey career? No, I finished my high school before I started just playing hockey, and I don't have any anything set, so it's something I obviously think about now, what I do after hockey someday. What are your hobbies? I guess in the summer I play a lot of golf, and I like to watch football. I watch that pretty much every weekend, and just be with friends and see movies and stuff like that. Who are your role models as a hockey player? When I was younger, I look a lot up to Patrick Roy. Nowadays, I don't know if I have any role model, but I definitely look up to some of the better goalies in the game. Who is the best player you ever played with? Best player would be that's hard. Your brother, maybe? Yeah, probably my brother. I guess I have to say that. You just came here, but you have been here a couple of years. What are your strengths on the ice and in the Roman Lukas locker room? I think for this 2 years I've been here before, I learned be a much better skating and moving in the net, and I guess in the locker room I just try to be myself and smile every day and work hard in the ice and bring work to the rink, so yeah, just being myself. Let's stay in the locker room. You've been here, like I said, a couple of years, and you know the guys. Who makes the most of the noise in the locker room? Well, now I'm pretty new this season, so I'm not so familiar with what happened in there now, but it definitely used to be French guy Charlie. So I'm not sure this year. I've only been here for a week, so I guess I got to be here a little longer to know that. There's of course a different kind of noises, like I said, but you know the guys. Who has the worst jokes? The worst joke? Oh, it'll definitely be Matt Generous. No doubt about that. What are your personal goals in the future? I try to come here every day and work hard and be better, and hopefully I can my goal is to really break into this league, and hopefully this year is going to be my year. In SM League, there's familiar teams and players to you. Let's take a couple of guesses. Who will win the best scoring title in whole league this season? Oh, that's a hard one too. I from what I've seen and heard, I know up in Oulu and Kappa they have some good players, and Altonen and Hummel, and so yeah, that's a tough one, but I will bet one of these guys up there are gonna win it. I think this is as hard as the before one, but who will win the penalty table? Most penalties? Well, that's not how one. Yes, I think I'll pick one of the Helsinki Jokerit or IFK. I heard there's a lot of things going on when they meet each other, and they play pretty physical. So I pick one of those teams. Have you checked other players in other teams? And if we take a goalies, defenseman, attackers, do you have any clue who is the best in your opinion? Best player in the whole league? Yeah, like I said, from what I've seen, I've only been here for this season, but what I heard, Altonen is offensively one of the top players in this league, and obviously there's some players from the last couple of years who's here again this year. So, but again, yeah, I think offensively he's probably one of the top players. Defenseman,
goalies I haven't seen too much yet, but we'll see here in the next couple of weeks and when I get to see something more. For the short time you've been here, can you describe Rauma Lukko's team with three words? A little older, more depth, and definitely more experienced.